Avan kanssa täällä maastossa. Tultiin tänne Voutilaan päin, kun ei ollut kovin ruusuinen alku. Piti taluttaa toi tieosuus, koska avaa sais laakit. Nyt se taas pysähtyy kohta ihan kauhuissaan. Nyt me ollaan menossa jo kotiin päin. Ja on vaan pelottanut hirveästi kaikki, mutta mä kehumalla se on mennyt yli. Tossa oli tehty vähän metsätöitä tossa puron varressa, niin se pelotti ainakin. Eikö käynti hyvä? Hirveä kiire on nyt kotiin. En uskalla filmailla nyt hirveästi, kun tosiaankin aikapommi täällä. Aikapommin selässä pitää mennä. Mutta joo. Tämmönen ihan kävelymaasto, kun täällä on tosi huonot. Siis huono maasto, mutta siis maa on niin jäässä vaikka ihan löllöt, niin tää on ihan karmeeta. Ja sataa vettä tihkuttaa. Niin. Nyt oli tällainen maasto. Minä sitten kirjoittelen tarkemmin, koska täällä en todellakaan voi puhua. No niin, moikka! Tässä on tää meidän uusi otsapanta. Tämmöinen blingi. Ja sitten siellä on tähti. Apua, mihin se meni? Tuommoiset tähdet. Tähdet tuolla päässä. Enni teki sen meille. Niin, aivan. Voi sun kansas minkä tempun keit. Minä kirjoittelen siihen, että mitä tehtiin lenkillä, koska en jaksa nyt oikein tässä selittää, mutta varusteina meillä oli nämä Ruotsin sukset. Mä Nooran esitin näitäkään. Ostin nää Hossusta. Tämmöiset tummanruskeat. Oikein hyvät suitset. Laadukkaat tuntuu ainakin olevan. Sitten meillä oli Ecoiguardin suojannisuojat. Ja sitten tämä merkitön yleissatula. Alustimet ja Sokemehlen huova. Ja sitten meillä oli myös tämä Horten heijastin rintaremmi. Sanot sä aivan moikka! Nyt näköjään